vai kasvatteeksi? No kasvatteen kannalla on häntä talossa pidetty. Eikä kuulu hän olevan juuri ilman kapioitakaan. Huhtissaan sanotaan löytyvän yhtä ja toista. Tänään lähtevät tästä Esko ja Mikko vilkastus. Huomenna ovat he Morsiustalossa hyvin siksi, että ehtivät tekemään vielä kuulutuskartan sunnuntaiksi, koska ensi kerran kuulutetaan. Tapanani on sanoa aatokseni aina suoraan suustani ulos. Jaha. Katsoin siinä en miehen mieltä, vaan asian oikea laitaa. Minä tiedän, että muuan erinomainen säätös pakottaa niin poikasi Eskoa kuin hoitotytärtäsi Jaanaa naimisiin rientämään. Sillä nimittäin sille, kumpi heistä aviokäskyn ensinnä täyttää, on lankeeva 500 riksin perintö. Ja näkyypä nyt, että kaikki kävisi poikasi onneksi. Mutta malta, Topias. Esko on mies. Hänellä on isä, äiti, koto ja virka ja toimeentulonsa jotensakin luotettava. Jaana taasen on orpo, turvaton tyttö, jolla on suo siellä, vetelä täällä eikä kuivaa kussaan. Ja malta vielä, että hän on Eskoa vanhempi. Minä en sano enempää. Sinä ymmärrät meininkini. No kaikki on Martan vallassa. Ja minun täytyy tehdä niin kuin hän tahtoo, ei auta. No olenpa kuullut Seppä Kriston rakastavan tyttöä ja tytön myöskin mielellään suostuvan häneen. Mutta sinä kaikin keinoin yrität estellä tätä yhdistystä. Tosi kyllä, mutta Jaanan omaksi onneksi ponnistelen tässä asiassa vastaan. Seppä on kieromies, suuri junkkari ja juonia täynnä paljaita juonia. Ja ennustanpa kurjat päivät sille tytölle, jonka hän aviosiipaksensa narraa. Uskokaa minua, kanttori. Hän on se suurin kanalja pitäjässämme. Kuulkaapas muutama hänen elijistänsä. Kanttori esimerkiksi istuu pajassa. Hän tarjotelee piipun, te poltatte hetken aikaa, mutta 1, 2, paukahtaapa nokkane edessä ja te seisotte keskellä kruutisavua, mutta kiittäkää onneanne, jos pääsette ainoastaan pelkällä karvastelevalla kuonolla ja poltetulla silmäkarvoilla. Minä vihaan kevytmielisiä juonia, mutta niiden perusteella ei saa päättää miestä kelvottomaksi. No tämä asia kuuluu Martalle ja minun täytyy myöntyä hänen tahtonsa ei auta. Ja meitä ei taida moittia siitä, että luvallisella tavalla omaa parastamme katsomme. Ja moittiko nyt Jaana itseänsä siitä, ettei hän suostunut sekä Eskon että minun ja Martan toivoon, joka oli saada hänestä miniä huoneeseemme. Minä olen sanani sanonut. Sanonut vasten naamaa niin kuin tapanani on. Suo minulle anteeksi, suutari Topias. Suo anteeksi. Minä vaikenen nyt ja rupean toimeeni välittömästi. Mutta yksi sana ajallansa, kanttori. Mielinpä kuulla. No, pieni kulaus ehkä panisi ajatuksenne oikein hyville teloille taas. Jaha, Priita asuu tästä muutama 100 askel niin kuin tiedätte. Topias. Leipä on luotu meille syötäväksi ja vesi juotavaksi, mutta ihmissuku, tämä kurja ihmissuku, on kenties iankaikkisesti luonnon tieltä eksynyt. Ihminen on pois kadonnut lammas, mutta yksin aukki hyvä kanttori ei tee pahaa, vaan antaapa meille uusia voimia. Mutta tässä ovat Esko ja Mikko. Kas Mikkoa vaan. 2 uljasta poikaa naimaan lähtee. 2 uljasta poikaa, jotka eivät pelkää, vaikka kohtaisivat joukon nälkäisiä ryöväriä. Minä en pelkää koskaan, isä. No sen tiedän varmaan, mutta tahdonpa teille muistuttaa jotain. Hiljan niin kuin tiedätte, kävi kirkon kuulutus sen suuren varkaan perään, joka eräältä ulkomaan kreiviltä varasti niin monta tuhatta. Aatelkaas nyt, jos
kohtaisitte hänen tiellä. Ottaisitte junkkarin kiinni, saisitte palkinnon kouran. No kuinka paljon luvattiin sille, joka käsittäisi julmettua? 700 riksiä. 700 riksiä! Minä sanon teille, teroittakaa tarkasti silmänne jokaisen päälle, joka vaan vastaanne tulee. Ja muistakaa myös muotonsa. Tiiviisti keritty tukka, pieni piikkiparta ja muhea pilkku lähellä vasempaa sierainta, niin kuin kuulutuksissa mainittiin. Mies nuoriin vaan. Yksi hänen kiikkiin panisin sitoisi koreasti kuin lapsen kapalo. Vai luuletteko te, että minä pelkään yhtä miestä? Tunnustas tuota käsivartta, Mikko. Jaa. Tunnustas tuota Reittä. Jaa. Tunnustas tuota Polpea. Jaa. Jaa, Mikko. Sillä polvella, ihan paljalla polvella minä vasarilla nahkaa kalkuttelen, uskotko sitä? Minä uskon sinun vahvaksi mieheksi. Vahva peijakas se on. Katsopas näitä poskia. Sinä tiedät, Mikko, että tämä kurkku ei ole vielä viinanpisaraa tuntenut. Minua ei ole Krouvissa nähty eikä yökyöpelinä luhtien ovia kolkuttelevan niin kuin moni muu. Mutta ne kuuluvat siihen laumaan, jonka viimein täytyy seisoa vasemmalla puolella. Ne kuuluvat vuohiputkien laumaan. Totta, Esko, totta. Minä takaan sen. Luulepa sinun Esko vielä jokin aika sitten olleen siinä uskossa, että lapset löydetään saunan lattian alta. Juuri niin uskoinkin. Ja ettäs vieläkään oikein tiedä, mitä tietä ihminen tähän maailmaan tulee. Tähän syntiseen maailmaan juuri niin. Mutta mitä olet kuullut minusta neulomusretkilleni pitäjällä? Paljasta hyvää. Minä en varasta, en. Ei tule kysymykseenkään, ei ensinkään. Minä en varasta, jumalavita sitä en tee. Hiljaa, pojat, hiljaa. Kanttori kirjoittaa. Sitä en teille. Topias, Tarvitaanko puumerkkiä? tuohon piirrät sen. Se kelpaa. Se on vaan tuommoinen vuohensorkka, mutta piirtäköön sen siihen joku toinen. Se on vaan puumerkki esimerkiksi tuommoinen vuohensorkka, mutta sen merkitys on suuri. Mikko vilkastus. Mikko, tules panemaan puumerkiksi. Sinä todistat, että minä annan pojalleni naimaluvan. Sen todista jo, jos tarvitaan valallani vahvistaa tahdon. Sinne minunkin puumerkkini vielä tuleman pitää. Lupauskirja on niin muodoin valmis. Minä annan tämän nyt sinulle ja sinulla on valta antaa se kellen mielit. Se ei koske enää minuun. No, minä annan sen Eskolle. Kanttorin olisi pitänyt kirjoittaa, että minä otan tämän askeleen omasta vapaasta tahdostani. Minkä minä kirjoitin, sen minä kirjoitin. Niin, kaikki hyvin eikä puutu enää kuin eväinen ja se on valmis paikalla. Että joudutte lähtemään jalkataneessa ei ole minun syyni, mutta tulettepa takaisin aika jyrryllä, sen tiedän varmaan. Morsiustalosta tänne teille kyllä annetaan hevonen. Ja koska lähdette sieltä, niin lähtekää kuin tuulis ja pilvis, että morsiamme kaulaliina, oli EU kuin sotalippu. Se näyttää niin komealta, ylpeältä. Lähdemmepä vauhdilla, ettei yhdenkään silmä morsiusparia eroittamaan pidä. Uliaasti lausuttu, poikani. Mutta mitä tekee Esko? Puumerkkini täytyy löytyä kirjassa. Esko on villitty! Mikä rohkeus, mikä hävyttömyys. Sinä Klöntti Lurjus Juutas, onko tämä nyt viisaan käytöstä sinä, pöllö? Jos et olisi isäni, niin löisin sinua. Vasten kuonoa minä antaisin, mutta että sä olet isäni, niin en suinkaan sitä tehdä tahdo. Esko, Se uskova. Esko, minä sanon sinulle.
Katso, etten anna sinulle hääporsaita. Ja minä sanon sen. Porsaita! Vihani rupeaa vähitellen kiehumaan. Hämäinen se oli pistää. Herran Jeesus sitä poika. Hävytön ja uppiniskainen poika. Onpa lasten kanssa tekemistä. Sitä ei tiedä se, jolla ei heitä ole. Kiittäkää onnea, ne kanttori, että olette jääneet naimattomaksi mieheksi. Se onkin hyväksi. Nimittäin minun kannalta katsottu. Minä olisin kova isä. Ankaran kova. Kiivas isä on minunkin nimeni, mutta auttaako tässä kiivaus aina? Se on luonto, joka vetää tikanpoikasta puuhun. Ja puut metsässä. Ehkä kaikki yhden ja saman viisaan käsiala ovat toki. Yksi oikea, toinen väärä. Paljon riippuu myös siinä kohdassa, missä puu vesasta vääristyä saa. Oikein ja viisaasti lausuttu. Jaa, kanttori, mutta niin on laita tässä maailmassa kuin sano. Tuletko sisään sieltä vielä, juupeli? Mielisipä osoitella vihaani kauemmin, mutta tämä hetki on tärkeä. Käy sovintoon, Esko. Koetanpa mieltäni multa. Antakaa minulle anteeksi tämä tapaus, isä. Sinä pyydät sitä sydämestäsi. Niin. Minä pyydän sydämestäni sitä asiaa. Joo. No minä nyt. En ole se, joka pistää jotain hampaankoloja, kävelee kuin lautapääärkä, mutta pyydän myös anteeksi kanttorilta. No! Antakaa minulle anteeksi, kanttori. Älkää pistäkää mitään hampaidekoloja, älkää kävelkää kuin lautapäähärkä. Se tapa ei käy kontoon tässä maailmassa. Sovinto ja ystävyys on parasta, hei juu! Hän juttelee kuin poika. Mitä sanoo kanttori hänestä nyt? Minä en vihaa häntä. En ensinkään. Mutta mielipiteeni luonteensa laadusta on järkähtämätön. Niin, mutta äskeinen mutina on nyt unohdettu. Ei sanakaan enää menneestä asioista, vaan kaikki olemme nyt rastukamraatteja taas. Mutta yhtä tahdon sinulta kysyä tässä vierasmiesten kuullessa. Mitä ajattelit Jaanasta ennen Kreetaa? Olisin nainut hänen. No niin! Mutta pilkkaa teki hän vaan minusta. Hän sanoi minun tarhapöllöksi. No niin, moni irvihammas tahtoisi antaa sinulle nimen yksitotinen ja tyhmä, mutta tämä tapahtui heidän kiukustansa sinua kohtaan, joka elämä on siivo ja nuhteeton. Mutta sinulla on se sama terve järki, sen takaa minä. Mutta tutkikaa häntä, kanttori. Koettakaa pistää häntä pussin kysymyksillänne ja solmusanoillanne. Ja tehkää se tässä meidän kuullessamme. Mitä kyseleisin häneltä? Kyselkääpäs häneltä esimerkiksi häistä ja niiden tarkoituksesta. Vastaa minua, poika. Mikä on häitten tarkoitus? Niillä on monta tarkoitusta. Sen päätarkoitus. Että mies tulee vaimonsa pääksi. Että mies tulee vaimonsa pääksi. Sen taivaallinen ja pyhä tarkoitus. Peli ja musiikkia palavat olkilyhteet. Peli ja musiikkia palavat olkilyhteet aina seipäissä. Poika, punnitse sanasi. Esko! Hän narraa minua, tai onhan tyhmä pässi koko mies. Kyselkääpäs häneltä maailman luomisesta, Aabramista ja Iisakista. Sano minulle, poika, mistä on maailma luotu. Se on niinku Hannuksen ruotoukko sanoi luotu saven palasta, vaan ei tyhjistä. No mutta mistä sitten on tämä saven pala luotu? No ei nyt sitä niin pitkälle mennä, ja siksi toiseksi sitä ei taitaisi sanoa kukaan. Minä kannan pussi. Tässä on teille 12 riksiä matka- ja häärahoiksi. 12 riksiä. Mutta sinä Älli, joko rahaa osaisit lukea? No hän ei ole harjaantunut siihen rahan käytöstulkoon Mikon toimeksi. Pitäkö Mikko rahat? Minä kannan pussi.
Tässä Mikko. Katsokaa, ettette niitä turhuuksiin menetä. Välttämättömiin tarpeisiin ne panee. Tuossa tulee Iivari yökengältä. Sinä Roisto! Missä olet? Kuleksinut ja kenen luolla? Missä olet ollut? En missään turmeluksen tiellä, äiti. Meni vaan Juntti huhtaa koiranpedikoita katselemaan ja koska siellä oli sauna valmis, jäin kylpemään ja makasin yöseen talossa. Kyllä minä sinut penikoitsen ja kylven! Martta, annetaan hänelle anteeksi tämä kerta vielä. Hän lupaa itsensä parantaa. Lupaathan sinä? Lupaan! Hänen lupauksistansa! Kylästä kylään hän lurvailee meille kiusaksi ja häpeäksi, mutta minäpäs sun selkäs pehmitän! Ai! Ehkä olihan Juntti uudessa koiranpedikkoja katsomassa. Juuri niin kuin sano! Ja ehkä kylpyhän myös ja sopia se hyvinkin. Hyvin juuri! Ja hyvää löylyä olikin. Vaikka sai vähän höyryjä pääni. Ha! Viinan höyryä! Sinä Vintiö! Miksi valehtelet edessäni? Mutta minäpäs sun selkäs lämmitän! Martta, muista, että kanttori on huoneessamme. Minun läsnäolon jälköön olko esteenä kohtuulliselle kuritukselle. Koska se aikanansa tulee on hyväksi ja kauniita hedelmiä kantaa taitaa. Lukkari tahtoisi nähdä kauniit kirjavia kukkasia selässä. Mutta säästäkää hartiatan vielä tämä kerta, muori. Minä lupaan parantaa itseni niin kuin parhain taidon. Niin juuri. Mitä sanot sinä, Mikko? Minä rukoilen Iivarin edestä. Minä rukoilen myös. Ei nyt mitään pahaa minua tällä hetkellä, joka on minun jäähyväishetkeni. Niin. Mitä tässä kuhlailette?